seilaa, telepati seilaa, kohta kuolee. Kuka helvetti täältä? Ja anteeksi, että mä yhtään ehtinyt auttaa järjestelyissä. Amadassa oli ihan kauhea kiire. Ei se mitään, pääasia, että tulit. Meillä sujuu Isman kanssa järjestelyt ihan hyvin. No, eikö Sebastian ole luopuna? No ei ole miestä näkynyt. Oho. Onkos tämä mies löytänyt vihdoin itselleen naisen? No joo, oli aikakin. No minkäs sille voi, jos kuuluu enemmän pitemmän tutkintalinjan kuin suoran toiminnan joukkoihin? No, pääasia, että tavoite on saavutettu. Näin on. Vitsi, mua jännittää se mun laulu. Mitä jos jotain pahaa tapahtuu? No eikä tapahdu. Vai mitä, Niko? Mitä? No, mikä siellä on niin kiinnostava? Ei, kun mä vaan katsoin, että onks noin bissat loppu. Missä hemmetissä se Jiri on? Hyvä juhlaväki. Rakkaat ystävät ja naapurit. Mä haluan toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi Pihlajakatu 23 100-vuotisjuhlaan. Kiitos. 100 vuoteen mahtuu monta tarinaa, eikä kukaan meistä ole ollut todistamassa niitä kaikkia. Mutta sinä aikana, kun minä olen täällä asunut, olen huomannut, että tämä talo on kuin pieni kylä, jossa yhteisöllisyys elää ja ihmiset välittävät toisistaan. Naapurit ovat ystäviä keskenään. Toistemme kanssa me voimme jakaa elämän ilot ja surut, pyytää apua ja tarpeen tullen myös antaa sitä. Nämä seinät ovat pitäneet pystyssä tämän talon, mutta me olemme pitäneet pystyssä toisemme. Jotkut ovat lähteneet, toiset jääneet. Mutta jokainen asukas on tuonut Pihlajakadulle jotain aivan omaa ja erikoislaatuista. Näistä muistoista koostuu se meille niin rakas talon henki, jota me tänään täällä juhlistamme. Tervetuloa kaikki. Kiitos. Saisinko mäkin makkaran? No ilman muuta. Toivottavasti ei sentään muut ilman. Sinäkin se oot aina jotain kärttämässä. Ei perhana, jokos tää pullo tyhjeni? Sulla taas olla alun perinkin tyhjä pullo. Ja sulla taitaa olla alun perin vähän suuri suu. Miten musta tuntuu, että tässä on pientä nokkapokkaa menossa? Eihän tässä mitään pokkaa pelata. Vai mitä, Ossi? Ei tietenkään kamu. Oi! Pitäisikö jonkun semmoisen, joka on selvinpäin hakea tommonen uusi kaasupullo? No ei tarvitse, mulla on täyspullo tuolla kellarissa. No minä haen sen. Ei tarvi, kyllä mä sen hoidan. Seppo, tuut se vähän tuuraamaan. Etä sä edes reppana jaksa sitä täyttä pulloa nostaa? Ja sehän nähdään. Mikä jääräpää. Pakko mennä vahtimaan, ettei noin kaksi ala taas tappelemaan. Jammu. Koskaan tällä lähtee kylmää bisse. Mulle kans. Ole hyvä. Voinko mä sanoa sulle jotain silleen, että sä et suutu? Mun mielestä sun pitäisi jättää Serkkilä. Eikö me voitais unohtaa Asko edes näiden juhlien ajaksi? Sä voisit unohtaa se Asko ihan kokonaan. Mun mielestä sä ansaitset aitoa rakkautta. Jaha. Täällä onkin taittu päästä vakavampaan puheenaiheeseen. Otat säkin yhden tällaisen. Joo. Tai jos mä kuitenkin jätän teidät juttelemaan ihan rauhassa. Tässä on puhuttu ihan tarpeeksi jo. Meidän 100-vuotiaan talon ja sen kivojen asukkaiden kunniaksi. Niin. Onhan meille 3 sattunut kaikenlaista. Enimmäkseen on ollut ihan positiivisia asioita. On. Eikä ainoastaan vaan meille 3. Mitä sanoo? Toimitusjohtaja Suppo Toolasmaa. Herra peräpuikko.
Ole sinä noita hiljaa. Henkilökunta. Minä sanon, että hiljaa! Voi Jeesus. Miten ne elokuvissa saa miehet näyttää niin naisilta? No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskerat kehissä kuin Monsieur Seppo. Buenos lomat sullekin vaan, partneri. Otatko kahvia? Mielelläni. Jenni, Katarina haluaisi tavata Oho. Mitäs mä nyt tälleen? Mä haluan, että sä tiedät, että mä rakastan sua. Anna mä hyvitän sulle tän kaiken. Ja et hitossa hyvitä. Onks nämä ruusut sun mielestä hyvin tässä? On ne. Hei! No niin. Liikettä. Valmis. Mitä ihmettä? Lasse. Sua vain yli kaiken mä rakastan. Sinä taivaani päällä maa. Minä maiset murheeni unohdan. Sinisilmis kun katsoa saan. Minä maiset murheeni unohdan. Sinisilmis kun katsoa saan. Ylin riemuni oot, mitä toivoisin. Sä kun istut mun rinnallain. Olet kaikkeni aarteeni kallein. Olet onneni unelmain. Paula, olet kaikkeni, aarteeni kallein, olet onneni unelmain. Paula, rakas, suotko minulle tämän kunnian ja tulet vaimokseni? Totta kai. Oi sallithan, että mä suutelen. Sinisilmiä sarmahain. Mä jos kauas luot. Sori Lasse. Onneksi alkaa. Kiitos. Kiitos kaunista laulusta. Vaikka sen aikana melkein tapahtui onnettomuus. Onneksi se pullo ei osunut kehenkään. Mites voisit sä laulaa vielä toisen kappaleen? No meillähän on kyllä oikeastaan yksi Pepin nauhoittama biisi valmiina. Jos vaan kelpaa. Totta kai kelpaa. Joka päivä kaiken aikaa mietin, onko tämä totta ollenkaan, että kanssasi tätä taikaa rakkauden että kantaa oikeasti. Kehtaa mitä? Niin kun sä et muka tietäis. Hei, päästä irti. Sä pudotit sen pullon tahalla, sit sä olisit pilannut mun kosinan. Se oli vain vahinko ja vahinko. Se on aina sama laulu! Päästä irti, helvetti hullu! Ei! Hei! Oikeasti olla sinun, enkä vain leikistä. Toivo!
Kiitos, rakas Jumala, kiitos.